se toimii. Eli syötölle pitää aina antaa lupa. Jos mä oon kerran antanut tyvellä pitkälle puulle luvan, niin se syöttää sitä niin kauan kun sitä puuta anturi mittaa tuossa ylärullalla, että sitä siellä on. Mutta jos se on kovin iso puu, niin se syöttää sitä vaan 2 kertaa ja se nostaa sen tonne ylös ja sitten se jatkaa sitä syöttämistä niin kauan kun se puu on loppu. Että periaatteessa siitä ei tarvitse murehtia muuta kuin yrittää vähän puuta saada suusta sisälle. Kohteena on vähän ehkä suurta tähän tarkoitukseen, jotta kaataminen on täällä jonkun verran hankalaa, kun ei syötös ole, tai kouras ei ole syöttyä, niin, mutta kyllähän tietysti näinkin menee. Tällä puolella oleva rulla liikkuu ja se sieltä vetää tonne syöttökammioon sen puun ja sen jälkeen se pätkii näille 260 pitkäksi tuon takavasten, mitä vasten se ajaa, että ne on aina yhtä pitkiä ja sitten se nostaa tuonne ylös, sulkulevyt avautuu tuosta välistä ja nostaa ne ylös ja siellä se tavallaan niin kuin tekee sitä paalia, se lisää siihen vaan koko ajan altapäin puuta ja aina se pyörittää sinne verkkoa sekahan, että se pysyy sen pyöriän muotoisena ja niin kauan se sitten tekee, kun asetetut ehdot täyttyy eli läpimittaa paaliin ja sitten tuo verkon määrä mitä siellä on mukana ja sen jälkeen kun siellä on kaikki näytöllä näyttää, että on hyvin, niin se lähtee automaattisesti, se nostaa tonne ylös ja sitoo verkkoa 5 tinkiä siihen päälle, että se pysyy kasassa ja sillä aikaa voi koko ajan jo tehdä tonne alle sitä uutta paalia. Ei tarvi niinku odottaa varsinaisesti minään vaiheessa. Ja sitten yhdellä napilla se tiputetaan noille punnitusvarsille ja se ajaa ne vaateriin ja siinä samaa nappia painetaan toisen kerran, kun se lukema on rauhoittunut ja se punnitaan, niin se tiputtaa se automaattisesti alas ja laskee kehän alas ja sitoo jo sitä seuraavaa, jos siellä on jo värkit siihen. On niinku yksinkertaisuudessaan. No ketjut niinku menee sen paalin ympärille ja näyttää, että se on löysää valtavasti, mutta sitten kun se paali kasvaa, niin ne ketjut tuosta pohjasta rupeaa venymään taivasta kohden ja se on 6 sellaista lyhyyttä apupyöritysketjua on hammastus, joka pyörittää sitä paalia ja vetomoottori on tuolla toisella puolella, mihin on rattahat se aksila ympärillä, joka pyörittää yksi moottori noita kaikkia ketjuja. Niin lyhykäisyydessään se idea. Paalanta pystyy kääntämään sivuuttaasiin ja pystysuunnassa, mutta ei niinku pysty lakaamaan sitä varsinaisesti mitenkään, eikä mun mielestä tarvitsekaan. Jos ei nyt tietysti aivan kyljellään se tee töitä johonkin. Tämä, että se ei ole niinku millään lailla tällä ei tehdä hakkuu jätettä, että kallasta tällä pystyy kyllä koko puuta, mutta nimenomaan koko puuta pitää olla. Eli idea on niinku siinä, että tämä ei ole se hakkuutähdepaali, se ei sellaista velhua ei tulekaan, joka sen saa kannattavaksi hommaksi nykypäivänä, koska se mätänee se paali. Siellä ei ole sitä runkopuuta seassa, niin se rupeaa käymään välittömästi, kun se lyödään niin. Se saa tuore painos. Se on mun mielestä isännälle enemmän kuin hyvä se asia. Se on aika huono, jos isäntä saa rahat sitten, kun ajetaan muutaman kuukauden päästä tien varteen, varsinkin siinä vaiheessa, kun on kesäkuiva. Niin isännältä häviää rahaa tuossa laivahan tuuliin noin 20 €. Niin, per paali. 500-600 kiloa per paali. Minkälaisen nopeutta tää tekee? Jos kilo vaikka tunti. No nyt se on suurin piirtein tunti tehty, että se on se 7000 kiloa tehty tunnissa suurin piirtein 7 vuotta. Joo. Eli tässähän on tässä on niinku 1 megawatti suurin piirtein paalissa. Älä rupee kehumaan. Älä kuule Pekka, kohta sattuu leukaa. Pekka. Kohta pitääkö soittaa jo 112? 20 vuotta tehnyt tässä. Älä nyt Pekka jännitä, mut tuut kuvaa. Meille tuli harjoittelijat.